minä olisin sitä mieltä, että varmasti siitä on, niin kuin minä sanoin, että 30 vuotta on oltu siellä ja katiskat ei ole hävinnyt järveen, niin kuin ne nyt tekee. Näin se vaan asia, että muovinarukin menee poikki. Pyydysten imostuminen ja tämmöiset sotkeentumiset jostain sävelässä, niin ei missään nimessä meidän näkemyksen mukaan voi johtua näistä Kalevalan päästöistä. Siellä kannattaa katsoa mieluummin sitä lähivaluma-aluetta, minkälaista humuskuormaa sieltä tulee. Ja näistä pohjarakenteista muistan kyllä pyysin ottamaan mallia Siilinjärven kaivoksen tiivisrakenteista. No, siellä on maapohja-altaat ja meillä on käytetty muovia tiivisrakentamisessa ja se on sitä kotimainen tekniikkaa. Alussa sanoin, että kipsasta-altaassa on ollut alkuvaiheessa vuotoja ja meillä on muutenkin tämmöisiä poikkeustilanteita, mutta mikään systeemi ei tietenkään ole täysin 100%, jotain saattaa sattua ja riskejä tulee ja riskejä pitää ennakoida ja sitä riskiä on tietysti päivittää määräajoja, missä ajoilla, missä rakenteessa. Se pohjarakenteet on luvitettu tietyn standardin mukaiset rakenteet on siinä rakennettu ja nyt tässä lupa-asiassa kokonaan ilman katsoa, että on jatkossa samanlaiset vaikutukset. Minä sanoin kyllä äsken, että täydennys tulee sitten myöhemmässä vaiheessa tässä, että minä lisäselvitys tulee tähän bensiinlupaan. Laitetaan kirjallisena siihen ja no siinäpä ne tuli vaan. Oli edellinen puheenvuoro, oli tosi karmea kuultava, että jos semmoista tulisi Salevalle, niin tätä olisi ihan. Osaksi Kaija kertoo jotenkin minkälaista yhteistyötä. Tämä nyt on vähän valvontaa